kaikki vitu paskat loppu. Mä oon vitusti paskaa perseessä. Iu. Necromancer. Necromancer. Mitä? Necromancer, mutta se on boy. Tää kuulee jo. Tää kuulee jo. Se varmaan kuulee Toastinen. Mä oon Shadow Beastaa toi. Toi on Necromancer, okei. Okay. Ne on Necrossa. Tuo on varmaan toi uusi toi Necromancer. Oli aina Explosive Kunait. Aina explodaan. Nää seinät ei vittu pidä mitään vittu ääniä, saatana. Toi kuuli, kun tolleen vittu seinän läpi. Vaikka toi ovi oli niinku kiinni. Kuulee, sä tapat semmoset, mihin niillä on se yhteys. Miten mä tappun yhtäkään priistä? Mä tappun vaan näitä vitun normisuuksia. Niin, mut jos sä tapat semmosen, kehen se priistillä on toi yhteys, niin se priist tajuu, et sä tapoit sen. Se on sen niinku priistien juttu. Se oli et se, et vittu, jos tappaa sen priistin, niin se tajuu, et mä tappan sen priistin. Eikö, jos tapat sen priistin, niin sit kukaan ei taju mitään. Sen takia pitää tappaa sen priistin niinku ekana. Ja sit sen jälkeen voi tappaa ne muut. Voisko ton Shadow killaa ton? Mitä vittu, mistä tää tuli tähän? Aa, vittu, tää herättää näit. Ne jos ne on, tiiätsä... Aa, joo, joo, se herättää ne. Mä oon tappanut tuo tyyppi nyt 2 kertaa. Oi vittu. Niin se pitää tappaa se tyyppi nyt. Tai eka, niin se niin. Tää talossa on yks Necromancer. Joo. Koska nää... Nää perseet kuolee tässä koko ajan. Mitä peppuja? Kun painaa tää vittu paska, tästä tulee niinku vittu 600 miljoonaa viivaa vittu joka suuntaan saatu. Kukaan. Vittu toi ei vielä, toi ees... Ai. Miten näitä ei voi vittu paskoon vittu? Sä oot joko on nähny nää vittu saatu. Mä en nyt etsii ton perseen ja ne tappaa se. Mä en kestä tätä. Missä se on? Toi kuollu! Sitä ei kiinnostanut mun assassinaatioyritykset. Mä vaan rikon tää seinään ja menen suoraan sen luokse. Mä en nyt... Mä en pelleile. Ahaa, mä hyppäsin tuolta vitu korkeaseen suuntaan tehdä sitä vitu. Tää perse on ihan vitu liian iso. Haista vitu kikkeli. Aaaaaa, se ei saa olla murannut sitä. Mulla on nyt 2 salamurhaa feilannu. Vaikka siihen tulee se juttu, mä sit tekee normihyökkäyksen sieltä, sit tekee se salamurhahyökkäyksen. Joo, mä oon käynyt toi pari kertaa ihan superrasittavaa. Pitääkö sen Necromancerin nähdä, että se voi ressaa ne vai niinku... Ei. Mut se on nyt kuollut se, joka oli tässä talossa, mut... Jos nokkaa ne, niin se ei sale pysty ressaa niitä, jos ne ei oo kuolleet. Niin, mut sit... Eiks ne... Nouseeks ne vielä siitä tapissa vai herää jossain vaiheessa. Aika pitki kyllä aikaisemmin. Vittu, mä en nää mitään tästä, kun se... Tää on silti... Ei, tää on aina hirveesti viivoin. Vittu, tää on... käytävällä taistelua perseestä, kun ei näy. Se priest ei vissi huomaa ja sit nokkaa. On kunnon tämmönen show-musiikki. Melkein. Show-musiikki. Sav. Se elokuva. En mä muista millainen musiikki on. Sit siinä on sulla musiikki.
on tämmönen musiikki tässä. Tää yks kävelee vaan tälleen vittu seinään päin, mitä vittua. Tää on bugi. Oh. Oh, mitä vittua? Aaaa, kikeli pillu! Se näki mun silleen... Mä shadow yhden nekron. No, mä olin vaan kyyky sen takaa, sit se vaan vittu tiesi yhtäkkiä, et vittu, se vaan kuuli. Oh, oh. Meillä on nää yks nekro jäljellä. Sanoin nekro. Älä nyt vittu saatana! Älä targettaa siihen perseeseen. Mä kuolen niin, tuu tänne ylös. Täällä on vittu safe, muuten lähtee jahtaa. Tässä on vähän tappaa. Missä se yks tyyppi, joka näkee sit? Toi punainen tyyppi näkee. Ei nyt se ei enää näe. Mennä tapassa. Missä se vika nekraa? Tässä versus. Kun on tämmönen genocide? Kuinka vittu jenkit vittu 30 vuotta sitten? Jossa Irakissa vai? Ei ku vittu jenkeissä 30 vuotta sitten. Ketä näkään se murras siellä? Musti nekroi. Mitä? Ne ei ku nekroja, nekromansereita. Mä en oo lukenut tätä kohtaa historiasta. Mä en tiedä mistä. Mä käytin vaan raabilitin. Mitä vaan escapea. Tein itselleni portaalin tänne. Mä tapoin näin. Haluatko tulla tänne kertoa? Mä avoin. Tää ei oo kuollu, mä otan tän messiin. Tuu tänne nopee! Mä oon saat jaa. Kun on ghosteja? On teidän vittu ghosteja. Oh, nyt tuli leveli. Jee, nyt me saa shadow beastit. Mä komitin saamaan never detected. Me saatiin se silloin jo kerran, kun oli pakko. Niinku silloin, kun oli pakko?